No se on Laura, moikka! Olen koulutettu ammattijärjestäjä. Lupaan lähettää 100 vinkkiä liittyen järjestämiseen, elämään, tunteisiin ja niihin tuomiin ajatuksiin. Itsenäisyyspäivään mennessä 100 vinkkiä. Ja tässä tulee vinkki numero 6. Hyllyn aluskorin takaahan täällä kurkkaillaan. Niin, mutta miten tätä hyllyn aluskoria voisi käyttää muuhun kuin hyllyn alle? Itse mä löysin tämän kierrätyskeskuksesta. Hintaa oli noin euron verran. Katsotaan, mihin tämä soveltuu esim. Lapsiperheessä. Minä olen Laura Holmström, järjestysvinkit. Kiitos kun olit mukana. Nähdään seuraavassa videossa.